No niin, ruvetaan laittamaan Suomi ja kansainvälisetkin lehdistöt liekkeihin. Aloitetaan paneeli ja vapaamuotoiset puheenvuorot ja aloitetaan aakkosjärjestyksessä. Eli Jussi Halla-aho, oikein. Kiitos Matti, hyvät ystävät. Perussuomalaiset ovat epätavallinen puolue niin hyvässä kuin pahassa. Meillä ei ole ollut todellista puheenjohtajavaalia yli 20 vuoteen ja puolueetta on aina johtanut sama vahva persoona. Tämän vuoksi nyt käsillä olevaan tilanteeseen liittyy suuria odotuksia ja suuria pelkoja. Kysytään, kuka voisi täyttää Timo Soinin saappaat. Pienet puolueet ovat usein hyvin johtaja- ja henkilökeskeisiä. Pienessä puolueessa on mahdollista pitää kaikki langat yksissä käsissä. Kun pieni puolue kuitenkin yhtäkkiä kasvaa suureksi puolueeksi, johtamiskulttuuri ei välttämättä kehity samassa tahdissa. Minun mielestäni tämä on se keskeinen ongelma, joka on vaivannut perussuomalaisia vuoden 2011 eduskuntavaaleista lähtien. Ja nimenomaan tämän asian suhteen puheenjohtajan vaihtuminen tarjoaa mahdollisuuden uuteen alkuun, käyttääkseni kollegan Sampo Terhon ilmaisuun. Uuden puheenjohtajan ei tarvitse täyttää Timo Soinin saappaita, eikä hänen pidäkään täyttää niitä. Perussuomalaisten on siirryttävä henkilökeskeisyydestä uuteen aikakauteen, jossa valtaa ja vastuuta delegoidaan, itsenäistä ajattelua ja toimintaa vahvistetaan kaikilla tasoilla, eikä puolueen sisäistä keskustelua tai erimielisyyksiä nähdä oireina hajoamisesta, vaan normaalina ilmiönä, joka on edellytys puolueen kehittymiselle ja kasvamiselle. Sekä omat että vieraat ovat esittäneet arvioita siitä, millaiseksi puolueeksi perussuomalaiset muuttuisivat, jos minut valittaisiin puheenjohtajaksi. Tämä kysymys on väärä. Perussuomalaiset koostuu jäsenistään, toimijoistaan ja äänestäjistään. Puolue on heidän näkemisensä. He määrittelevät sen, millainen puolue me olemme, ei puheenjohtaja. Puheenjohtaja on keulakuva, joka edustaa puolueen linjaa ja antaa sille kasvot, mutta hän ei määrittele puoluetta. Tämä pätee kaikkiin puolueisiin ja sen pitää päteä myös perussuomalaisiin. Olen vuosien saatossa tavannut valtavan määrän perussuomalaisia eri puolilta Suomea. Meitä on moneen lähtöön, kaupunkilaisia ja maalaisia, porvareita ja vasemmistolaisia. Mutta tietyissä asioissa olemme oman havaintoni mukaan hyvin yksituumaisia. Me olemme kansallismielinen puolue, maahanmuuttokriittinen puolue, EU-kriittinen puolue. Oma kansa ja sen etu ovat lähimpänä meidän sydäntämme. En lainkaan väheksy muita politiikkalohkoja, eikä minulla ole mitään vaikeuksia keskustella niistä. Mutta näkisin, että juuri nämä teemat erottavat meidät kaikista muista. Juuri näillä teemoilla me tuomme lisäarvoa Suomen poliittiseen järjestelmään. Ja ennen kaikkea nämä ovat keskeisiä syitä sille, että ihmiset äänestävät meitä. Olen profiloitunut hyvin voimakkaasti näillä teemoilla vuosien kuluessa, ja siksi uskon, että puheenjohtajana edustaisin varsin hyvin sitä, mikä todellisuudessa on puolueemme valtavirta ajattelua. Pähkinänkuoreen tiivistettynä minulla on kaksi suurta tavoitetta puheenjohtajana. Yhtäältä haluan tehdä perussuomalaisista keskustelevamman, moniäänisemmän ja moninapaisemman puolueen, joka ei pyöri puheenjohtajansa ympärillä. Toisaalta haluan, että ne teemat, jotka ovat tutkitusti kaikkein tärkeimpiä äänestäjäkunnallemme, olisivat nykyistä selkeämmin myös puolueen ja puolueen johdon prioriteettilistan kärjessä. Uskon, että äänestäjämme kaipaavat juuri tätä, ja uskon, että tämä on uuden nousun edellytys puolueelle. Kiitoksia. Kiitos. Ja siitä jatketaan sitten. Leena Meri, ole hyvä. Kiitoksia ja tervetuloa kaikille. Kaikki tietävät, kuka on Jussi Halla-aho ja Sampo Terho, jotka ovat olleet hyvin paljon esille, joten sanon muutaman sanan itsestäni tuossa, kun maaliskuussa lähdin puheenjohtajakisän joku iltapäivälehti kertoi, että kuka lienee Leena Meri, että voimme hänet unohtaa, mutta kiitos puolueille. Ei ole unohdettu, olen tehnyt paljon töitä, mutta sillä ei ole nähtävästi sitten kuitenkaan ollut kovin paljon merkitystä siitä, että sanotaan, että kuka lienee. Eli
tosiaan mä olen Leena Meri ja Hyvinkäältä ja siellä kaupunginhallituksessa ja puolueessa vaikuttanut tosi vahvasti ja pääsin eduskuntaan nyt viime vaaleissa ja olen paljon tehnyt töitä puolueen eteen ja ajattelin, että lähden tuomaan osaamiseni. Olen koulutukseltani lakimies ja tehnyt monenlaista työtä paljon ja ihan pienten ihmisten eteen ja ollut myös yksityisyrittäjä. Ja ajattelin, että lähden tuomaan omaa osaamistani ja katson kuinka pitkälle se sitten vie ja elämä vie eteenpäin. Olen itse aina ajatellut asiat niin, että politiikassa pärjää sillä, että on oma itsensä ja tuo reilusti ne omat ajatuksensa suorapuheisesti esille. Jotenkin aina mietin näin, että on parempi kertoa se, mitä ajattelee. Ei tarvitse sitten myöhemmin miettiä, että mitä minä silloin sanoinkaan, eikä ei tule sellaisia ristiriitaisia oloja. Meidän puolueella nyt on tosiaan aikaa, että meidän tulisi valita uusi puheenjohtaja, koska Timo Soini on 20 vuotta meitä johtanut ja hyvin hän on pärjännyt nyt viime aikoina. Meiltä on puuttunut minun mielestä johtajuus ja osittain se johtuu varmaan siitä, että Soini on joutunut paljon olla poissa ministerin tehtävien vuoksi ja silloin kun ei ole johtajaa, niin sitä johtajaa haetaan. Itse olen toiminut myös esimiehenä ja se on ollut kaikista kovin koulu, mitä elämässä joutuu käydä, koska ihmiset ovat erilaisia ja jokainen ihminen haluaa tulla johdetuksi hieman eri lailla. Hyvä johtaja on sellainen, että se vie niitä yhteisiä agendoja eteenpäin määrätietoisesti, rohkeasti ja uskaltaa tuoda ne omat näkemykset esille. Ja ei kuitenkaan niin kuin pelkää sitä, että miten vastapuoli sinut näkee tai ajattelee, vaan uskaltaa viedä rohkeasti sen ajatuksen loppuun asti. Tässä eilen olin eduskunnassa naulakon luona ja siinä eräs nainen sanoi näin, että olenko minä liian räväkkä? Keskustelu ei minulle oikeastaan kuulunut, mutta siitä huolimatta sanoin hänelle, että niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, että kun olet oma itsesi, niin se on paras vaaliteema. Esimies, mitä esimiehys on? Esimiehys on sitä ja johtajuus on sitä, että sinä nostat muita ja annat muiden loistaa. Onnistuminen on kuitenkin aina puheenjohtajasta kiinni ja puheenjohtajan tehtävä on ottaa vastuu silloin, kun on menestystä. Tietysti hän nauttii siitä, mutta myös vastuu siitä, jos kaikki ei mene niin kuin on pitänyt mennä. Ja tosiaan itse ajattelen näin, että puheenjohtaja antaa myös muille tilaa. Ja itse, kuten Jussikin tuossa totesi, en koe asiaa niin, että jatkossa pyörisimme yhden henkilön ympärillä. Yritin tiivistää jossain vaiheessa sen, mitä oikeastaan olen ja mitä ajattelen ja sain aikaiseksi tämmöisen sloganin, jota tuossa aikaisemmin olen jossakin yhteydessä sanonut. Eli minä olen semmoinen naaras leijona sydämellä, puolustan omiani, mutta olen myös emo ja lämmin ihminen. Minulla on järki ja tunteet tasapainossa. Minuutti. Palautan meille kansallisvaltion kunniaan. Meillä on oikeus olla ylpeitä suomalaisuudesta ja meidän kulttuurista. Ajan tavallisen ihmisen asiaa, eli jokaisen meidän asiaa, ja yhdessä meidän kenttämme kanssa. Meidän kenttä on meidän puolueen sydän. Kiitoksia Leena. Ja sitten Riku. Nevan pää. Tervetuloa minunkin puolestani. Sen verran, kun en missään ole ollut, olen 38-vuotias osa-aika perheitä, ei ole mitään. Pistä kello alussa rätkiä. Joo, eli aloitetaan alusta. Kun ei oikeastaan ole mistään kautta vielä tullut julki sen enempää, niin tosiaan olen Riku Nevanpää Harjavallasta, 38-vuotias osa-aika perheen isä ja käytän mieluusti ammattinimikkeen arjen asiantuntijaa. Se kuvastaa aika hyvin sitä, mitä moni ihminen on.
Miksi olen pyrkimässä puheenjohtajaksi? Syy on siinä, että kuntavaaleista ei tullut jytkyä, eikä se tullut torjuntavoittoa, niistä tuli mätkä. Jotain täytyy tapahtua linjassa ja linjamuutoksia tarvitaan paljon, koska mä näen sen, että perussuomalaisten tulee toimia paremman Suomen ja suomalaisten eduksi. Ja tähän ei ole muuta vaihtoehtoa kuin EU-ero ja ehdoton Natosta kieltäytyminen. Toinen, mikä meillä on ongelmana, niin voidaan todeta näin, että maahanmuutto ei ole ongelma. Ongelma on ne, jotka tänne tulee turistina ja jollain muulla verukkeella ja elelee täällä meidän kustannuksella ihan vapaasti. Maahanmuutto on aika laaja sana nykyään. Siihen on muun muassa media ja ruskeista halunnut fuusioida kaikki maahantulijat sen saman alle. Meillä on maahanmuuttajia, meillä on turvapaikanhakijoita, meillä on kiintiöpakolaisia. Mutta ne on kaikki median mielestä ja varsinkin punavihreässä kuplassa elävien mielestä ne on pelkästään maahanmuuttajia. Ne pitää eritellä ja sen mukaan alkaa toimimaan järkevästi oman kansallisen edun puolesta. Ja tässä on sanottu, että mitä puheenjohtajan tulee olla, niin mä luulen, että mitä puheenjohtajan ei tule olla. Minun mielestäni puolueen puheenjohtajan ei tule ottaa vastaan ministerin salkkua. Koska puolueen johtamisen on riittävästi töitä ilman hallitustoimintaa. Puheenjohtaja voi ohjata eduskuntaryhmän kautta ja haata sen ministeriryhmän toimia, mutta paikkaa sieltä ei tarvitse ottaa salkkua. Myöskään puheenjohtajan ei tule kumartaa mihinkään muu kuin oman puoluekentän suuntaan. Nyt on kumarjeltu herra ties mihin suuntaan. Tämä hallintarekisterihässäkkä on viimeisin, mikä on jotain aivan muuta. Myöskään puheenjohtajan ei tule istua herralosseissa, sisäpiirikerhoissa tai aamiaisilla. Ne ei kuulu niin minun mielestäni perussuomalaisen puolueen puheenjohtajan toimintaan. Eikä puheenjohtaja missään tapauksessa tule edistää liittovaltio, sotilasliitto tai monikulttuurisuuskehitystä, vaan päinvastoin. Mitä puheenjohtajan sitten tulee olla? Puheenjohtajan tulee kuunnella kentän ääntä ja sietää kritiikkiä sekä johtaa puolueita kentän palaute huomioiden. Koska ilman kenttää ei ole puoluetta ja ilman puoluetta ei ole myöskään sitä puheenjohtajaa. Ja yhtenä tärkeimmistä asioista, mitä tulisi edistää ja haluan edistää, on pienten paikallisyhdistysten toiminnan aktivointirahoitus JNE. Koska täällä on paljon, perussuomalaiset on paljon isoja, paljon pieniä. Ja yleensä ne isot jyrää ne pienet yli. Se pätee aika monessa muussakin asiassa. Se on ihan sama kuin nyt on hallitusohjelmassa unohdettu puolueen sääntöjen 2 kohdan. Mukaiset kansanryhmät. Mutta mä haluaisin lisätä niinkin vielä sellaisen, että pitäisi ottaa mukaan vielä unohdetut, syrjityt ja alistetut työttömien ja työkyvyttömien pitkäaikaissairaiden ja muiden vähävaraisten ryhmät. Minä näen, että perussuomalaiset on puolue, joka ajaa myöskin kaikista heikoimmassa asemassa olevien etua. Ja täytyy ajaa ja edistää. Kiitoksia. Kiitos, Riku. Ja seuraavana sitten Raimo Rauti. Joo, tervetuloa kaikille minunkin puolesta. Tai Oulussa täällä. Tervetuloa kaikille minunkin puolesta Oulusta. Lähdin tänä aamuna tänne reissuun aamun 4 heti liikenteeseen. Ja jos jätetään laskuista pois alun poro- ja haskikoiran osuudet, niin hukkasin bussiin ja 3 tuntia ajan bussilla ja juna-asemalla ja loppumatka sitten sujuukin junan kyydissä. Mä oon pitkään tässä liikkeessä ollut mukana. Mä oon ollut piiriä paikallistasolla erinäköisissä ja vastuullisissakin tehtävissä. Muun muassa Oulun puheenjohtajana piirin taloudenhoitajana. Miksi mä lähdin tähän, niin mä haluan taas tuolla julki mun itsenäisyysloikka-ideaani. Mä näen niin, että EU:sta ero,
näyttää, mitä nyt on Britannialla alkukokemuksia, on niin monen vuoden projekti, että meillä loppuu rahat ja niin joudutaan tässä kohta kansainvälisen valuuttarahaston holhoukseen. Ja jos menee velkahanat kiinni, niin meillähän rupeaa leipävilja vähenemään. Eli sen takia tämä on itsenäisyysloikka, eli kun me kuulutaan EU-etäalueeseen, tehdään näppärä loikka etan puolelle, meidän on pakko ottaa oma valuutta. Mä oon talousasioista kiinnostunut ja niihin perehtynyt, niin meillä ei ole tällä hetkellä viennissä minkäänlaista vetoa. Meidän kilpailukyky on aivan syöty. Mun mielestä tämä euroraha, tämä on Saksan markka eri nimellä. Ja saksalaisten luonne on kyllä semmoinen, että ne tekee kyllä kaikkeensa, että tällaisen pienen kansan kilpailukyky kyllä syödään. Että ne ei kyllä anna armoa tuolla kansainvälisessä kilpailussa. Että meillä on mitään muuta vaihtoehtoa. Me on nyt 10. vuosi tulee putkeen talouden alamäkeä. Vaikka käppyrät näyttää 0%, niin taloudessa sehän tarkoittaa melko reipasta alamäkeä. Eli jos me halutaan työtöntä töihin, niin meidän otetaan omaa valuutta, niin se lähtee raketin lailla lähtee nousuun. Ja mitä tulee ulkopolitiikkaan, niin tälle EU-etaloikalle se on se järkevä tie. Ja toinen juttu, tämä oma valuutta. Olen puhunut tästä monta vuotta ja nyt on viime vuosina huomannut, että Suomen parhaat talousasiantuntijat on tulleet kanssani samalle linjoille. Ja ihan viime hetkinä joku politiikki on päänyt samaan kelkkaan, että miettikää tarkkaan, että mä oon itse näitä asioita miettinyt ja nämä on mun omia ideoita. Ja puheenjohtajana me tarvitaan sellainen puheenjohtaja, joka ymmärtää talousasioita, joka saa työllisyyden talouden kuntoon. Jos me saadaan tälle näkemykselle tukea ja kansalaista samaa mieltä, eihän kukaan usko, että tämä on niin kuin pysyvä tila, tämmöinen jatkuva lamassa oleminen. Tässäkin salissa on paljon porukkaa, joka muistaa 80-lukua, minkälainen oli, kun talous pyörii normaalisti. Ja yksi juttu vielä, tämä nykyiset työmarkkinat, niin tämä esimerkiksi työhakeminen, niin tästä on tullut taidetta. Pitää kaiken maailman kursseja käydä, esiintymiskursseja, ihan yksinkertaisiin töihin. Niin ei tämä ole ihan normaali tilanne, että kyllä me tarvitaan toimivat työmarkkinat. Mä toivon puolueen tukea näin ajatuksia. Kiitoksia. Kiitoksia Raimo ja sitten on Veera Ruut. Kiitos. Olen tosiaan kansanedustaja Veera Ruoho. Mä oon naimisissa, meillä on yksi ihana lapsi. Ammatiltani poliisi. Mä oon valtiotieteiden kandidaatti, graduavaille maisteri. Työssäni poliisissa olen tehnyt maastakarkoitusesityksiä ja kansainvälisissä siviilikriisinhallintatehtävissä olen tutkinut muun muassa ihmiskauppaa ja toiminut Sudanissa Darfurissa YK:n poliisikomentajana. Taustani kuuluu myös se, että nuorempana olin olympiatason urheilija. Linjoista näen, että perussuomalaisilla on tärkeä tietenkin maahanmuuttopolitiikka, joka tulee olla tiukkaa ja järkevää. Ja siihen on syynä ihan sekä turvallisuus että taloudelliset seikat. Ja sillä me myös estetään vastenmielistä rasismia ja vihapuhetta, koska tämmöisen hallitsemattoman maahanmuuton myötä tulevat lieveilmiöt on juuri niitä, jotka aiheuttaa sitä rasismia ja vihapuhetta. Mutta kuitenkin meillä on äärimmäisen tärkeää muistaa se, että meidän pitää olla pienituloisten puolella ja ajaa heidän asioitaan. Ja näihin kuuluu niin palkansaajia, työttömiä, eläkeläisiä kuin sitten myös yrittäjiä. Esimerkiksi yksinyrittäjistä yksi neljäsosa saa vain alle 1 000 euroa kuussa.
ja naisyrittäjyys muistetaan. Se on tärkeää tietää se, että kun se ihminen yksin yrittää jotain, niin hän on kuitenkin sitten poissa sieltä sosiaalisen tuen puolelta. Ulkopolitiikasta Suomen tulee jatkaa maltillista linjaa. Hyvät suhteet kaikkiin naapureihin on tärkeää. Haluan myös mennä kuntatasolle. Meillä oli juuri kuntavaalit ja parasta aikaa useissa kunnissa käydään neuvotteluja luottamuspaikoista. Haluan, että jatkossa on varmaa se, että on sellaiset säännöt, että kaikki valtuutetuksi tulleet, että heillä on edustajansa myös näissä neuvotteluissa. Että ei voi olla niin, että se on pelkästään esimerkiksi yhdistyksen puheenjohtaja. Tästä on tullut niin paljon palautetta jo, että kun ihmiset kokee sitä, että ajetaan omaa etua, vaikka pitää ajatella yhdistyksen ja valtuustoryhmän etua. Kun olen poliisi, niin totta kai minulle on tärkeää se, että minkälainen maine meidän perussuomalaisilla on. Kuntavaaliviikolla Helsingin Sanomat kirjoitti 3-sivuisen lokaamisjutun perussuomalaisista, jolla varmasti oli vaikutusta, koska jälkeenpäin on tehty tutkimus, että yksi tärkeimmistä kriteereistä ihmisellä äänestää puoluetta oli se, että minkälainen maine sillä puolueella on. Jatkossa itse tulisi varmistamaan sen, että Hesarin törkysivujutu perussuomalaisista vähenee. Mä arvostan sitä, että puolue on antanut mahdollisuuden meille näin usealle ehdokkaalle, koska se on tärkeää kenttäväellemme, että meillä on riittävästi erilaisia vaihtoehtoja, joista sitten valita parhaaksi näkemä puolueen puheenjohtaja. Kiitos. Kiitos Veera ja sitten Sampo Terhi, ole hyvä. Kiitoksia Matti. Niin hyvät perussuomalaiset ystävät, meillä on edessämme yhden aikakauden loppu ja toisen alku. Soinin aikakaudella puolue on saavuttanut poliittista historiaa Suomessa kertatoisessa jälkeen moneen eri kertaan ja Soini on varmalla matkalla kohti Suomen poliittisia legendoja. Mutta nyt on sen aikakauden loppu ja toisen alku, uusi alku, kuten olen lanseerannut oman ohjelman. Ja meidän on ymmärrettävä se, että vaikka meillä on suuria menestyksiä takana, niitä ei voi toistaa sellaisenaan tulevaisuudessa. Sen takia meidän on pakko pystyä uudistumaan. Meidän on pakko katsoa tulevaisuuteen. Vain sitä kautta meistä voi tulla sitä, mitä olen aina uskonut, että meistä väistämättä on tuleva, siis Suomen suurin puolue. Ja me emme aio olla Suomen suurin puolue sitä varten, että saisimme vaan kahmittua valtaa. Me emme ole vanha puolue. Me olemme niin sanottu uusi puolue, joka haluaa valtaa sitä varten, että me haluamme muutosta. Ja sitä muutosta me tavalliset suomalaiset olemme lähteneet tähän puolueeseen tekemään. Me emme ole ammattipoliitikkoja, kukaan tässä kärryvissä ei ole käynyt poliittista koirakoulua pienestä pitää, vaan me ollaan tavallisia ihmisiä, tavallista ammateista, jotka on tullut tähän puolueeseen muuttamaan Suomea. Ja se ei saa vaihtua tämä tavoite, eikä se vaihdu, koska meidän tavoite on olla ihmiselle hyvä, niin kuin joskus Soini eräässä kampanjassa tiivisti, tavalliselle suomalaiselle hyvä puolue. Ja se tulee olemaan aina se meidän ohjenuora, se tavallisen suomalaisen edunvalvoja. Sitä tämä puolue on ja tulee olemaan. Ja jotta me voidaan se tehdä, meillä täytyy olla vastauksia. Meillä täytyy olla vastauksia kaikkiin politiikan eri alojen kysymyksiin. Yhtä lailla talouteen ja työllisyyteen, sosiaaliturvan uudistukseen, joka tulee olemaan seuraavan vaalikauden sote. Meillä on oltava siitä EU:sta ja maahanmuutosta hyvin järkevät ja perustellut kriittiset näkemykset. Mutta me ei kritisoida vain kritiikin takia, vaan kritisoimme juuri sitä varten, että me haluamme rakentaa tavalliselle suomalaiselle hyvän elämän.
Ja meillä pitää olla jotain vastauksia myös tämmöisiin globaaleihin ongelmiin, mitä suomalaiset eivät yksin pysty ratkaisemaan, mutta jonka voimme myötä vaikuttaa niiden helpottamiseen ja valmistautua myös kansallisesti niiden seurauksiin. Ja me rakennetaan nämä vastaukset yhdessä, yhtenä puolueena, yhtenä joukkona, arvojemme pohjalta. Me ollaan isänmaallinen puolue, joka arvostaa Suomea, suomalaisuutta, Suomen itsenäisyyttä, vastustaa liittovaltiokehitystä. Me ollaan ahkeruutta kunnioittava puolue, koska työstä ja yrittämistä syntyy hyvinvointi. Me ollaan oikeudenmukaisuutta vaativa puolue, joka haluaa, että kaikkia kohdellaan tasa-arvoisesti. Me arvostamme turvallisuutta. Sitä varten me juuri olemme esimerkiksi maahanmuuttokriittisiä, että me haluamme hallittua maahanmuuttoa. Ja me arvostamme suomalaista ihmistä. Se on se populismi, mitä me edustamme. Me uskomme tavalliseen suomalaiseen, hänen kykyynsä kantaa vastuuta, viedä tätä maata eteenpäin, mutta myös nauttia vapautta ilman mitään holhousvaltiota, joka seuraa hänen jokaista askeltaan. Ja miten me saadaan tämä luotua on se, että kun me uudistetaan tämä puolue nyt uudelle aikakaudelle ja tuleville vuosikymmenille, me tehdään se yhdessä. Me teemme sen paitsi puoluekokouksessa, niin sen jälkeen ohjelmauudistuksessa, jota olen tarjonnut johtavani sen jälkeen, jos tulen valituksi. Mutta siihen otetaan jokainen mukaan. Siihen otetaan mukaan paitsi tämmöisen sähköisen työkalun kautta, mitä jokainen jäsen pääsee käyttämään, niin tietysti kiertämällä kenttää ja kuulemalla teitä. Kerta toisensa jälkeen tulemme kiertämään, paitsi tämän vaalikiertueen tietysti tässä, niin se, joka tulee valituksi, niin hänen on tärkeää kiertää myös sen jälkeen ja kuulla teitä. Koska ajat muuttuu ja puolueen pitää muuttua niiden aikojen mukana. Ja olenko minä sopiva sitten tähän tehtävään? Sen päätätte te. Mutta minulla on kokemusta elämän molemmista puolista, mitä perussuomalaiset yleensä arvostaa, kyllä. Mä oon ollut työtön, vähäosainen. Mä oon ollut meppi, hyväosainen. Mä oon nyt toista päivää ministeri, varmaan sieltä hyväosasta päästä. Mutta ministerin paikat, kuten kaikki paikat, ne ei kuulu minulle, ne kuuluu puolueelle. Ja yhdessä me viedään tämä eteenpäin niin ohjelmaa kuin meidän tulevaisuuden visiota, joka täytyy olla se hyvä elämä suomalaisille. Ja meillä on poliittista pääomaa edelleen olemassa ihan yhtä paljon kuin meillä on luovuutta ja uskoa itseemme. Mä oon johtanut eduskuntaryhmää 2 vuotta. Tehtävä ei ollut helppo, mutta se on ollut kasvattava. Mä oon opiskellut johtamista myös puolustusvoimien palveluksessa. Mutta kaikkein tärkeintä on se meidän yhteishenki. Mikään johtamisoppi ei auta, jos ei meillä ole yhteinen tavoite, yhteinen suunta ja yhteinen usko siihen, että meistä tulee Suomen suuri puolue, joka muuttaa tämän maan. Kiitos. Kiitos, Sampo. Oli hienoa teitä kaikkien kohdalla. Kaikkien kohdalla se, että te pysyitte aikataulussa. Ketään teitä ei tarvinnut niin kuin vetää mikrofoni alas. Se oli ensimmäinen tällainen koe tälle porukalle, koska ei niin yleisö. Tästä tullaan valitsemaan tästä joukosta yksi henkilö, joka on tuleva Suomen pääministeri, vai mitä? No niin, okei. Ja näitä tulevan pääministeri ehdokkaita tulee seuraavaksi helläkätisen varmalla otteella grillaamaan Riikka Purra, eli nyt alkaa Riikan grilli. Ole hyvä. Kiitoksia. Toimiiko meillä? Toimii. No niin, aloitetaan.